kiitä sieluni mun ja koko voimani kiitä pyhä nimeä. Älä unohda hyvyyttään, Herran nimi pyhä on. Herran nimi pyhä on. Mulla on tänään sydämellä 3 tuttua Raamatun sanaa. Tapahtukoon sinun tahtosi. Me rukoillaan hartaasti yhteen ääneen usein Isä meidän rukousta ja toistetaan näitä sanoja, mutta mitä ne oikeastaan tarkoittaa? Opetuslapset rukoili varmasti usein Jeesuksen kanssa, että tapahtukoon sinun tahtosi. Yksi opetuslasten joukossa olleista oli Juudas Iskariot. Hänkin toisti noita sanoja varmasti lukuisia kertoja Jeesuksen seurassa. Hän oli mukana maailman parhaassa opetuslapsuuskoulussa. Hän palveli 3 vuotta Jumalan valtakunnan työssä Jeesuksen rinnalla. Hän nautti luottamustehtävästä. Hän oli opetuslasten rahaston hoitaja. Mutta hän ei koskaan tosissaan sanonut, että tapahtukoon sinun tahtosi. Hän etsi omaa tahtoaan, välittämättä vähääkään siitä, mitä Jumala tahtoi. Väitetään, että Juudas Iskariot oli kotoisin Kariotin kaupungista, sitä tarkoittaa tuo Iskariot. Siihen aikaan oli liikkeellä sellainen uskomus, että kun Messias tulee, hän tulee palvelemaan Kariotin kaupungin miesten kanssa ja hallitsemaan heidän kanssa maailmaa. Ja Juudaskin varmasti uskoi, että hänestä tulee suuri, kun hän tämän Jeesuksen rinnalle lyöttäytyy ja pian hänestäkin tulee hallitsija. Siinä samalla hän varasteli opetuslasten varoja ja eli täysin epärehellisesti. Ja kun Jeesus alkoi puhua sitten pois menostaan, niin hän huomasi tulleensa petetyksi ja päätti ottaa viimeisen hyödyn ja muutamasta hopearahasta kavalsi Jeesukseen. Sitten, niin kuin tiedämme, perkele petti Juudaksen ja lopulta hän hirttäytyi. Meidän ihmisten on tavattoman helppoa sanoa, että tapahtukoon sinun tahtosi. Mutta tarkoitetaanko me sitä todella? Se on todella tärkeä kysymys, sillä noihin sanoihin tietyllä tavalla kulminoituu elämä ja kuolema. Jumalan tahdossa on elämä ja tulevaisuus ja päinvastoin. Jos me sanotaan, että tapahtukoon sinun tahtosi, mutta kaiken keskellä me etsitään kuitenkin oman lihamme tahtoa, se vie meidät hengelliseen heikkouteen ja lopulta jopa hengelliseen kuolemaan, niin kuin Juudaksella. Ja mä luulen, että yksi syy monenlaisiin ahdistuksiin meillä kristityilläkin, ristiriitoihin ja ongelmiin elämässämme, on tämä meidän oma tahtomme. Sitä on niin vaikeaa nujertaa. On niin vaikeaa sanoa tosissaan, että tapahtukoon sinun tahtosi. Mä ajatellaan usein, että nämä taivaalliset siunaukset on helppoja ihmisille, sillä niitä ei saada omasta ansiosta, vaan ne saadaan pelkästään lahjana Jumalalta. Ja näinhän se on. Mutta ennen siunauksia ihmisen sydämen täytyy aina taipua paljon. Ihmisen sydämen täytyy taipua Jumalan tahtoon. Ja se on meille joskus vaikeata. Paavali, jota
juutalaiset kutsui aikanaan Saulukseksi, oli erehtynyt melkein yhtä katkeralla tavalla kuin Juudas. Paavalin elämässä kaikki oli ollut pelkkää hirveätä virhettä. Hän oli ollut yksi koko Israelin kiivaimmista kristittyjen vastustajista ja vainoajista. Ja sitten Jeesus ilmestyi hänelle siellä Damaskon tiellä. On varmaa, että siinä tilanteessa vitsit oli Paavalilla vähissä, kun hän makasi sokeana maassa ja Jeesus kysyi häneltä, että Saul, Saul, miksi vainoat minua? Mutta juuri sellaista ihmistä Jumala oli etsinyt, täydellisen konkurssin kokenutta luuseria. Tuon konkurssin keskellä Jeesus kutsui Paavalia ja Paavali vastasi tuohon kutsuun, tapahtukoon sinun tahtosi. Ja ne oli Paavalinkin elämässä, ne oli painavia sanoja, kun hän tuossa koetuksen hetkessä, tuossa todella dramaattisessa hetkessä taipui. Mitä siitä seurasi? Vahva ja viisas fariseus näki usein nälkää. Häntä vainottiin, kivitettiin, ruoskittiin. Hän ajelehti vuorokausia meressä ja niin edelleen. Kaikkien ihailemasta oikeaoppisesta viisaasta fariseuksesta tuli oikea heikkouden perikuva. Mutta lopulta tuo sama Paavali julisti, että minä olen mielistynyt heikkouteen, hätään, vainoihin, sillä kun olen heikko, silloin minä olen väkevä. Paavalin kautta Jumala opetti meille yhden tärkeän salaisuuden, joka koskee meitä kaikkia. Heikkous on meidän kutsumuksemme. Heikkous on menestyksen salaisuus. Kun me sanotaan, että tapahtukoon sinun tahtosi, se ei ole siksi mikään pikkuasia. Se merkitsee suostumista tulemaan pieneksi, heikoksi, puolustuskyvyttömäksi, avuttomaksi ja täysin riippuvaiseksi Jumalasta ja hänen voimastaan. Johannes Kastajalle se merkitsi elämää erämaassa pelkällä hunajalla ja heinäsirkoilla. Se merkitsi hyvin lyhyttä palvelustehtävää, joka päättyi ennen kuin oli kunnolla alkanutkaan. Johannes Kastaja vaikutti vain vuoden, ehkä puolitoista, ja sitten hänet jo mestattiin. Mutta hän eli juuri niin kauan kuin Jumala tahtoi. Ja vaikka hän oli niin äärettömän pieni, yksi pieni heikko ihminen, hän oli täynnä Jumalan voimaa. Hän taipui tuohon Jumalan suunnitelmaan. Myöhemmin Jeesus sanoi Johannes Kastajasta, että ei ole vaimoista syntyneiden joukossa suurempaa kuin Johannes Kastaja. Ja hän oli pieni mitätön mies erämaassa, siellä saarnaamassa. Mitättömät 12 kuukautta, ehkä 16 kuukautta, ja sitten se oli ohi. Kuitenkin hän oli suurin kaikesta. Mä olin aikanaan suorittamassa varusmiespalvelustani Porin prikaatissa ja siellä eräänä iltana masentuneena ja väsyneenä tein sellaisen oivan nerokkaan suunnitelman. Mä annon siirtoa Porin prikaatista Helsinkiin kaartin pataljoona. Mä tiesin, että täällä on paljon helpompaa. Mä voin joka ilta käydä kotona. Iltalomilla viettää kavereiden kanssa ja elämä muuttuu helpommaksi. Ja mulla oli opea strategia, kuinka mä käännän näiden upseerien pään. Ja se siirto on melko varma. Ja seuraavana päivänä aamulla mulla oli tarkoitus sitten alkaa sitä kirjoittamaan, sitä anomusta. Mutta kun mä olin kaiken suunnitellut valmiiksi ja istuin sitten Porin prikaatin esikunnassa kirjurina siellä esikunnan hommissa kun olin, niin sotilaspastori astui siihen toimiston ovelle ja kysyi lyhyesti, että Suonto, suostutko sotilaspastorin hommiin? Jumala oli puhunut mulle jo ennen armeijaan menoa siitä, että hänellä on mulle siellä tehtävä, mutta ei hän puhunut mulle mitään mun heikkoudestani. Mä koen itseni niin uupuneeksi ja masentuneeksi ja väsyneeksi,
että mulla ei ollut pienintäkään ajatusta, että mä rupeaisin siellä tekemään Jumalan valtakunnan työtä. Ja sitten se pastori seisoo siinä ovella ja mä tiesin, että ne sanat, jotka hän lausuu, on Jumalan suusta. Sillä mulla ei ollut koulutusta pastorin tehtäviin ja armeijan säännöt kielsi tällaisen miehen toimimista sotilaspastorin hommissa. Mutta niin kävi, että siinäkin tilanteessa mä tiesin, että Jumala on paikalla, Jumala on johdattanut ja vastasin että Herralle, että tapahtukoon sinun tahtosi. Ja niin sitten hetken kuluttua sotilaspastori tuli takaisin ja sanoi, että prikaatin komentaja on määrännyt sinut sotilaspastorin tehtäviin. Ja niin mä julistin sitten koko talven 2000 hengelle evankeliumia ja Jumala antoi mulle voiman siihen. Se oli ihmeellinen kokemus. Voin sanoa, että aina kun Jumala on tekemässä jotain uutta, niin Jumala tekee minusta entistä heikomman. Niin, että tuntuu aivan mahdottomalta ottaa sellaisia askeleita, joiden eteen hän mut laittaa. Luulen, että meissä ilmestyy todellinen Jumalan voima vain todellisen heikkouden keskellä. Ja se ei ole mikään tällainen klisee, vaan se on todellista karua elämää. Heikkona oleminen on ihmiselle vastenmielistä. Se on nöyryyttävää, joskus jopa pelottavaa. Siksi me etsitään mitä ihmeellisimpiä kainalosauvoja, jotta me ei näytettäisi niin avuttomilta ja heikoilta. Jotta me ei oltaisi yksin riippuvaisia Jumalasta, vaan olisi jotain pientä edes, johon tukeutua. Mutta Jumala ottaa niitä kainalosauvoja pois. Jos sä koet tänään itsesi heikoksi ja voimattomaksi, niin on olemassa vastaus sen heikkouden keskellä. Ja se on se, että sä kasvat yhä riippuvaisemmaksi Jumalasta. Jumala on edelleen täynnä voimaa. Hän ei ole täynnä heikkoutta, vaan täynnä voimaa. Mitä enemmän hän saa riisua sinua, sitä väkevämmin hänen voimansa saa ilmestyä. Mutta se edellyttää yhtä asiaa. Se edellyttää sitä, että kaikissa elämäntilanteissa meidän sydän taipuu sanomaan, tapahtukoon sinun tahtosi. Silloinkin, kun meitä riisutaan ja meistä tehdään heikkoja. Kaiken tämän takana on sittenkin suuri ja ihmeellinen Jumalan suunnitelma ja siunaus. Kerran nuori Joosef näki uskon silmin edessään suuren tulevaisuuden ja sanoi veljilleen, että minusta tulee vahva ja suuri Jumalan mies, sillä näin unessa teidän lyhteenne kumartavan minun lyhdettäni. Hän näki Jumalan antaman näyn, mutta siitä alkoi Joosefin elämässä Jumalan koulu. Vankeus, orjuus ja viruminen vuosia sillä tyrmässä teki Joosefista todella heikon, avuttoman ja samalla kypsän ihmisen Jumalan palvelukseen, kun sitten tuli tuo Jumalan aika ja Joosefista tuli suuri. Toteutui se, mitä Jumala oli hänelle puhunut. Joosef oli oppinut läksynsä. Joosef oli pieni ja Jumala oli suuri. Joosefilla oli Jumalan mielen mukainen sydän. Hän taipui Jumalan tahtoon ja säilytti tuon uskon asenteen läpi näiden kärsimyksienkin. Jumala tunsi Joosefin sydämen ja saattoi sen tähden johdattaa Joosefin noita teitä, joilla hänet valmistettiin tuohon tehtävään. Tapahtukoon sinun tahtosi tarkoittaa suostumista pieneksi ja riippuvaiseksi Jumalasta. Ja ystävät, juuri se on valtava siunaus. Sun ei tarvitse olla vahva ja pätevä ja viisas, jotta voit olla Jumalan käytössä, jotta Jumala voi olla suuri sinun elämässäsi. Jumala ei tarvitse sun ansioluetteloita, pätevyystodistuksia, loppututkintoja tai tohtorin hattuja voidakseen käyttää sinua,
Hän tarvitsee ihmistä, joka on riippuvainen hänestä, joka ei selviä ilman Jumalaa. Se on ihana olotila, tiedätkö? Olet varmaan kokenut sen. Kun on siinä tilanteessa, että tästä en enää selviä ilman elävää Jumalaa. Se on lihalle vastenmielistä, mutta se on Jumalan valtakunnalle suuri siunaus. Sellaisia ihmisiä tämä maailma tarvitsee, jotka tajuaa, että minä en selviä tästä elämästä, enkä näistä haasteista ilman kaikkivaltiasta Jumalaa. Leonard Ravenhill on sanonut joskus, että kykymme ovat haittojamme ja lahjamme kompastuskiviämme. Kun meillä on paljon kykyjä ja kaikkia muita vaihtoehtoja, meidän on vaikeata olla riippuvaisia Jumalasta. Tämä tapahtukoon sinun tahtosi on myös ylistystä Jumalalle. Me voidaan ylistää ja julistaa suureen ääneen Jumalan hyvyyttä, mutta sanoa samalla lujasti ei Jumalan kutsuun ja Jumalan tahtoon. Jumalan tahtoon taipuva sydän on paljon suurempi ylistyslaulu Jumalalle kuin suuret kuorojen vetämät kappaleet. Sinä ylistät Jumalaa omalla elämälläsi enemmän kuin ylistyslauluillasi. Kerran Maria sanoi, katso, minä olen Herran palvelijatar, tapahtukoon minulle sinun sanasi mukaan. Enkeli oli juuri kertonut Marialle, että hän tulee raskaaksi pyhästä hengestä. Siihen aikaan avioliiton ulkopuoliset suhteet merkitsi joskus jopa kuoleman tuomiota ja kivittämistä. Siksi enkelin täytyy lohduttaa ja rohkaista Joosefiakin, älä pelkää ottaa tykösi Mariaa. Marian elämä oli tuon hetken jälkeen täysin toisten armoilla. Hänen saamansa erikoinen kutsumus merkitsi varmasti häpeää ja halveksimista ja arvottomuutta hurskaiden ihmisten edessä, ehkä leimattuna olemista vuosikymmeniä. Mutta Maria tarkoitti, mitä hän sanoi, tapahtukoon minulle sinun sanasi mukaan. Hän oli heti valmis taipumaan osaansa, tapahtukoon Jumalan tahto. Ja se avasi tien todella siunattuun osaan Marian elämässä. Se oli vaikea, mutta se oli ylevä kutsumus. Kuinka paljon onkaan ihmiskunta saanut siunausta ja lohdutusta tuon jouluevankeliumin Marian todistuksen äärellä vuosisatojen aikana. Jumalan tahtoon taipuva sydän on suurempi ylistyslaulu Jumalalle kuin suurten kuorojen vetämät ylistysjuhlat. Tapahtukoon sinun tahtosi on myös tie siunauksiin. Se on ainoa tie todellisiin Jumalan siunauksiin. Ei ole siis olemassa mitään vaihtoehtoa. Kun Jeesus opetti meitä rukoilemaan, tapahtukoon sinun tahtosi, niin hän ohjasi meidät ainoalle oikealle tielle. Kun Jumala kutsuu ihmistä palvelukseen, se alkaa yleensä aina hyvin pienestä ja arvottomasta. Ja hänellä on tehtävä meille jokaiselle. Muistatte tarinan D.L. Moodysta, joka pienenä ja nuorena poikana sai Jumalalta ensimmäisen kutsun lähteä kaduille kutsumaan ihmisiä pyhäkouluun. Ei se ollut mikään ylevä tehtävä. Moni on sellaisen kehotuksen äärellä sanonut, että ei kiinnosta. Mä haluan jotain parempaa, mielenkiintoisempaa, arvokkaampaa. Ei tällaiselle raavalle miehelle sovi lähteä kutsumaan pikkulapsia pyhäkouluun. Mutta Moody lähti. Ja hän sanoi, että tapahtukoon sinun tahtosi. Hän sanoi, että olin kuulijainen pienessä ja Jumala uskoi minulle lisää. Ja lopulta Moodysta tuli yksi maailman tunnetuimpia evankelistoja. Väitetään, että hänen työnsä kautta yli 1 miljoona ihmistä löysi Jeesuksen Kristuksen. On tärkeää rakastaa Jumalan tahtoa pienissä asioissa.
Vain sellaiset ihmiset saa kokea Jumalan suuria siunauksia. Sillä tiellä Jumalan suunnitelmat toteutuu. Älä väheksy niitä pieniä kehotuksia, niitä pieniä kutsuja, joita sulle asetetaan, sun eteesi tuodaan. Kiitä pyhäni.